Iltaa, Mika. Iltaa. Ja onnittelut todella tärkeästä 2-1 voitosta Montenegrosta tuossa aikaisemmin alkuillasta. EM-lopputurnausunelma on edelleen elossa, vaikka tuo ratkaisu venyikin aika lailla viime tippaa. Joo, just näin. 3 pistettä oli tästä pelistä saatava ja nyt ollaan vielä junassa mukana ja saatiin jännitystä syksyyn seuraaviin karstapeleihin. Joo. Mikä maku sulla muutoa jäi tuosta Montenegro-ottelusta? Joo, kyllä me ihan ok peli pelattiin. Ehkä siellä hyökkäys kolmanneksella viimeisillä alueilla, niin pitäisi olla pystyä olemaan vielä tehokkaampi ja saada se meidän aika hyvä pallohallinta niin kuin siinä ottelun aikana, niin että olisi lisää hyviä maalipaikkoja, mutta kyllä meillä muutamia erittäin hyviä maalipaikkoja sitten maalien lisäksikin vielä oli, mutta kyllä niitä toivoisi vielä vähän enemmän. Puolustettiin hyvin, muutamat vastahyökkäykset, niin kuin tiedettiin, Montenegrolla vaarallisia, niistä se yksi maalikin tuli, mutta kyllä peli oli sinänsä pikkasen meille koko ajan, että ei ollut mikään vääryys, että sitten lopussa tehtiin se voittomaali. Joo. No vieraskiertueella Albania ja Montenegro vieraissa yhteensä 4 pistettä kahdesta ottelusta. Onko sä tyytyväinen tuohon? No kuushan siinä oli jaossa, että olisin vielä tyytyväisempi tietysti 6 pisteeseen. 4 oli varmaan semmoinen minimitulos, niin kuin sanottu, syksyyn saadaan niin kuin jännitystä viimeisiin peleihin, että meillä on vielä, niin kuin, voisiko sanoa, omissa käsissä jatkoon pääseminen tästä lohkosta, ja sehän me säilytettiin nyt tuolla 4 pisteellä. Joo. Sä jo vähän sivusit äsken tuossa, mutta miten sä itse arvioisit joukkueen pelillisiä esityksiä näissä kahdessa ottelussa? Ainakin minun silmään näytti vähän niin kuin sä itsekin sanoit tuossa, että joukkueen pallollinen pelaaminen alkaa pikkuhiljaa täyttämään siihen kohdistettuja odotuksia. Ja niin kuin Albania-matsissa tosi jäätiin kaipaamaan niitä maaleja. Miten sä itse arvioit Joo, kokonaisuutta? jos ajatellaan meidän pallollista tekemistä, niin kyllä me hyvin tällä hetkellä avataan peliä ja pystytään niin kuin edetä ja pitämään palloa omalla joukkueella. Ne tehot, tuotokset vielä sinne niin kuin ylös eteenpäin, että me saataisiin oikea-aikaisesti kiihdytettyä hyökkäyksiä ja sellaisia rytmin muutoksia siinä hyökkäämisessä ja sitä kautta päästä niin kuin vastustajan puolustuslinjan taakse vielä vaan useimmin ja niille maalipaikoille. Et siinä on näissä kahdessa vaikeassa vieraspelissä niin jäi parannettavaa puolustussuuntaan taas, että me oltiin molemmissa peleissä erittäin hyviä niin kuin prässäämään pallollista pelaajaa eri korkeuksilla ylhäältä ja oikeastaan joka puolella, että se oli melkein parasta näissä kahdessa pelissä. Myös erikoistilanteet, ehkä jos ottaa kolmantena, niin voitettiin se kilpailu 1-0 sitten tänään ja saatiin meidän tai kulmasta yksi maali ja pidettiin myöskin molemmissa peleissä 0 erikoistilanteessa, ettei vastuja tehnyt maaleja niistä, niin se oli erittäin hyvä saldo, että me ei olla oltu kovin hyviä erikoistilanteissa ennen näitä 2 pelejä ja nyt vähän niin kuin parannettiin sitä saldoa, koska ne on tietysti jalkapallossa tosi isossa ja tärkeässä roolissa, ja se oli myös semmoinen eteenpäin meno. Joo. Mun silmään pisti nimenomaan tuo, että semmoinen pallollinen levollisuus ja semmoinen, okei, oliko sitä sitten vähän liiaksikin, mutta joka tapauksessa, että mun mielestä meidän nuorten maajoukkoilta, niin mä en ole liian usein nähnyt semmoista, että meillä on noinkin hyvä pallokontrolli. Tosin pelikontrolli on sitten ehkä vähän eri käsite tässä yhteydessä, mutta miten sä itse näet tuon joukkueen kehittymisen tässä nyt tänä aikana, kun mitä vuosi taitaa tulla nyt täyteen? Joo, me ollaan pidetty oikeastaan alusta lähtien selkeitä prinsiippejä ja periaatteita meidän pelaamisessa. Ne kyllä näkyy mielestäni aika hyvin. Tietysti ainahan se on vähän niin kuin, kun
kun on useita kuukausia taukoa, niin myöskin pelaajat jonkin verran tässä niin kuin vaihtuu aina peleistä toiseen, ja sitä kautta totta kai tulee vähän erilaisia onnistumisia eri pelin osa-alueissa, mutta kyllä sieltä löytyy niin kuin sitä meidän pelillistä identiteettiä niiden periaatteiden kautta, mitä ollaan, niin kuin, voisiko sanoa, vähän tykitetty menemään tässä vuoden verran, ja sitä kautta niin kuin pelaajat alkaa olla niin kuin aika hyvin samalla kartalla, että mitä me halutaan tehdä. Joo, no jos katsotaan näitä karsintoja kokonaisuutena tähän mennessä, te olette nyt pelanneet 6 ottelua, josta te olette keränneet 10 pistettä. Maaliero taisi olla 13-5. Ja ootko sä tyytyväinen siihen? No, maaliero 13-5 varmaan kokonaisuutena on ihan hyvä. 13 tehtyä maalia. Ehkä ne on jakautunut vähän epätasaisesti, että siellä on muutamassa peleissä tehty 6 ja 4, ja sitten muutamissa peleissä ei ole tehty maaleja, joten muutamiin peleihin ne hyökkäystehot on jäänyt uupumaan. 5 päästettyä maalia on tosi vähän. Ne on ehkä muutaman kerran tullut vaan aika ratkaisevissa peleissä ne 1-2 päästettyä maaleja, varsinkin erikoistilanteista, jolla me ehkä menetetty puolustuserikoistilanteessa muutama piste, ja toivottavasti ne ei niin kuin sitten vuoden tai ensi syksynä harmita liikaa, että päästettiin niistä niin kuin Sveitsi voittoon ja Romania voittoon, varsinkin Romaniassa semmoinen viime hetken kulma, mistä ne teki maalin, niin ei se ihan heti unohdu, mutta se on ehkä hyväkin, ettei se unohdu, vaan pidetään se mielessä ja puolustetaan niitä tilanteita paremmin. Mutta nyt 2 vieraspeliä, jos mennään vielä tähän näihin 2, niin mun mielestä on kuitenkin niin kuin vaikeita vieraspelejä, ja ollaan 10 päivää reissussa. Oltiin myöskin niin kuin Roomassa valmistautumassa, eli meillä oli vielä yksi ylimääräinen matka tässä kesken kaiken, ja ei tämä mikään helppo tämmöinen 10 päivän ulkomaan kiertue ole, ja et 4 pistettä, niin kyllä siitä voi olla ihan tyytyväinen. Joo. No mitä U21-leirissä tapahtuu nyt seuraavaksi? No, kesäkuuhun katsotaan, että löydetäänkö me jotain treenipeliä. Siellä ei ole karstapelejä, ei ole tiedossa, ja siellä ei ole virallista ikkunaakaan olemassa muuta kuin, niin kuin AMA-joukkueelle tai EM-karsintoihin, tai anteeksi, EM-kisoihin meneville joukkueille, ja meillä ei niin kuin ikkunaa siinä ole, mutta yritetään saada sinne kuitenkin 1 tai 2 treenipeliä aikaiseksi. Sitten Veikkausliigakin muun muassa pelaa samaan aikaan, että onneksi me ei saada Veikkausliigasta yhtään pelaajaa, ja ulkomailla pelaavista sitten osa on tietysti, tai lähes kaikki siis lomalla, paitsi Pohjoismaat, Ruotsi, Norja, Tanska, siellä meillä on muutamia pelaajia, ja että on vähän vaikea kasata joukkuetta sinne, mutta toivottavasti me kuitenkin saadaan sinne semmoinen ryhmä, että pystytään niin kuin sitä meidän pelitapaa pitämään niin kuin yllä, voisiko sanoa sitä, että ei tule nyt sinne syyskuuhun asti tästä hetkestä taukoa, koska sinne on matkaa. Ja sitten tosiaan syyskuussa jatkuu karsinnat. Kiitos Mika näistä sanoista, ja vielä kerran onnittelut komeasta voitosta. Kiitos paljon.